Okei, hyvää päivää. Tänään me ollaan Särkänniemellä. Tässä on mun kaveri. Ja se on niinku näin päin kuvaa. Okei. Se on seuraavaksi mennä tohon laitteeseen. Eli joo, keinukaruselliin. Ja Miten silleen tosi kovaa? Joo. Liina, haluaisitko mennä siihen mun kanssa? Mihin? No tuohon. Joo. Hyvä. Venla on kuvaajana tänään, joten hän ei varmaan tule laitteisiin, mutta joo. Mä nyt selitän tän, eli tämä on kyllä-haaste nimeltään, eli nytten Liinan ja Ainon pitää sanoa toisilleen kaikkien kyllä, ja ehkä jotain, mitä mäkin sanon, pitää sanoa kinda ehkä kyllä. Joten onnea matkaan! Ja go, go, go! What is that? Oliko Oliks kamalaa? Ei. No niin. Seuraava laite. Mihin sitten? Liina, haluaisitko mennä sellaiseen laitteeseen kuin Moto G? Mikä se on? Tuu vaan mun perässä. Sano vaan kyllä. Sade mahdollisuus seuraan tuntien ajan. Sano vaan kyllä. Kato, ei se ole edes paha laite. Mitä se on? Sunkin aina pitää kertoa. No, mä todellisuudessa edes tiedä minkälainen laite se on ja missä se on täällä, mutta mä oletan, että se on täällä päin, koska se oli viimeksi täällä päin. Ja siinä on mopot. Okei. Hyvä Liina! Tervetuloa tänne Motokeikkyliin. Huomioon se, että lähtökiinnitys on voimakas, joten pitäkää kädet rauhoilla ja pään suunnattuna eteenpäin. Sitten mennään. Juu. Ja Liina halusi, että mä menen tän pokerinaamalla, niin mä menin sen pokerinaamalla. Mä huomasin. Hei, kuulit sä mun kiljunan? Kuulit sä? Eli seuraava laite on Viking. Okei. Eli nyt me mennään sinne. Tää on tähän mennessä ollut aika helppo niinku. Ihan vaan normaalisti meno. Käytiin äsken termeilyautoissa ja nyt me ollaan taas menossa Liinan kanssa Motogehen. Se taitaa olla Liinan lempilaite tällä hetkellä täällä, mutta se on niin paras. Mä saan nyt mikin toimimaan, ehkä, mä en oo varma, mutta joo. Tässä on mun aivan upea ostos ja tuo on jo jättäytynyt pelistä pois. Vähän on jättäytynyt aikoja sitten. Joo. En mä koskaan ollut mukana. Mä olin alkuun, kun ne jänisti. Jep. Heti alussa. No. Eli joo, siis mä oon tällä hetkellä täällä vessassa, koska tuolla muualla on vähän niinku hieman meluisaa. Mun kaveri sai suositeltua mut Xään, joten mä nyt menen sinne kohta, jahka tää sade loppuu. Tuolla ulkona siis sataa ja joo. Tällä hetkellä mä oon yksin ja nyt mä oon etsimässä sellaista todella kivaa laitetta, joka ei varmasti ole täällä päin, mutta täytyy kaikki paikat katsoa läpi. Koska me ollaan vaan liikuttu tässä niinku aika lähellä tätä Ilon aukiota. Nyt mä oon menossa sellaiseen, mä en tiedä mikä se nimi on, mutta sellainen
Niin sen. Ai tossa se on. Joo. Nyt mä ajattelin mennä Xään, mutta mä myös suunnittelin sellaiseen keltamustaan laitteeseen menoa. Ja tämän Troikkaankin vois mennä, mä en tiedä. Niinku, ehkä mä voisin mennä ensin Xään. Nyt kun mä oon löytänyt sen, niin nyt mä lähden takas mun kaverin luokse. Nyt mä kävin taas tossa X:ssä ja nyt mä menen johonkin Kautioniin. Mä en tiedä mikä tää on, mutta anyways, mä menen siihen. Mun luokkalainen ainakin meni siihen, niin miksen mäkin. Mutta joo, mä kävelin äsken väärään suuntaan ja nyt mä käyn oikeaan suuntaan. Meidän pitää lähteä kohta. Ja nyt mä menen opettajan luo, koska no, mä haluan mennä meidän opettajan luo. A few moments later. Mä juttelin äsken opettajien kanssa ja joo, nyt mä menen sinne Kautioniin. Mulla on tällä hetkellä vähän tylsää ja tää kyllähaaste ei oo niinku kauheasti edennyt, koska Venla on jättäytynyt siis pois tosiaan. Ja siis nyt mulla ei oo mitään tekemistä. Sano mulle joku laite, mihin mun pitää mennä. Rannassa on se delfiini, missä se menee pyöriin ja sit se menee näin. Joo, mä voin mennä siihen. Many months later. Tässä kohtaa tosta mun kamerasta loppu akku. Toivottavasti te piditte videosta. Muistakaa painaa tykkäystä ja kertokaa vaikka kommenteissa, että minkälaista kontenttia te haluatte seuraavaksi ja vaikka videoehdotuksia kommenteissa ja ne saattaa sitten jonain kauniina päivänä toteutuakin. Mutta yksi videoehdotus on tullut yhteen mun short-videoon. Sitä mä oon tällä hetkellä työstämässä ja siinä kommentissa ehdotettiin, että mä tekisin videon siis, että mä niinku lukisin teidän kommentteja ja reagoisin niihin jotenkin. Heippa!